No niin, SC puolustaa Jani Honkanen. Ensimmäinen finaali tähän sarjaan henkilökohtaisesti. Miltä tuntuu? No hyvältä, totta kai. Se on ollut raskasta seuraa sivusta. Tietysti halusi olla kentällä mukana, mutta taas samalla on ollut pirru ylpeä jätkistä, että miten on taistellut ja tsemppanut joka pelissä. Tänään oli taas kotona ihan suvereeni esitys. Mikäs se on, ettei Tampereella lähde ihan noin hyvin? Niin, totta kai tämä jeesaa tämä meidän loistava kotiyleisö, se antaa voimia, se on ihan selvä. Mutta kyllä se on mun mielestä hyviä pelaajia, joilla siellä Tampereellekin pelattu. Siinä on muutama virhe tullut, mistä kaveri on ottanut kovalla prosentilla. Ja just nämä loppuun, mitä tullut maalit, niin ne on ollut aika harmillisia. Tulit tosiaan tähän peliin ekaa kertaa mukaan Malkamäen paikalle. Oliko valmennusjohdolta jotain erityisohjeita, kun otettiin sut kentälle? Ei mitään sen ihmeellisempi. Totta kai kuilannut, niin täytyy tuoda sitä omaa energiaa. Semmosta varmaan kovaa peruspeliä, ei siinä mitään sen ihmeellisempää. Mitäs nyt sitten maanantaina Tampereelle? Et varmaan vielä tiedä, ootko mukana, mutta millä keinoin sinne lähdetään? Nyt se ehkä olisi paikka ottaa se voitto sieltä. Niin, no varmaan se samoilla keinoilla, mutta jätetään ne viimeisen erään maalit, ettei kaveri pääse niitä tekemään. Et ei, mun mielestä meillä on ollut ihan hyvä sapluna siellä, että ollaan hyvin pelattu. Ja kun jaksetaan jauhaa sitä omaa juttua 60 minuuttia, niin mä uskon, että ne tarvittavat maalit tulee. Sitten pelataan vähän tarkemmin se oma pää, niin jää niiltä ne 1-2 maalia pois. Jos vähän kevennetään loppuun, kun mainitsit noin viime hetken maalit, niin montako R-päätä on tullut katsomon puolella, kun olet nähnyt ne? Totta kai on sulla aika tuskallista siihen loppuun, että muutama kirosana on tullut. Okei, hyvä, kiitoksia.